Elikkäs tänään menee testiin tämmönen hyvin kielletty hedelmä. Nort. Ne on vähän lyhyempiä kuin normaalit tupakat, mutta niissä on kuulemma enemmän nikotiinia. Saatko kuvata? Ei, eli noin. Mitä? Velaat. Tää oli vahvaa sulle. Tämmöstä tää on. Et sä kestä tätä. Äläkää luottako ulkomaalaisiin. En suosittele luottaa. Miten niin? Perkele, sinä olet ulkomaalainen. Tää on suomalainen jätkä. No. Suussa Marlboron sätkä. Ja huulessa vittu Dennis. Noin. Mulla tuli paha niin. Onko hyvää? Täällä muutenkin taitaa olla pirri. Tää on asiallista. No mitä sanot arvosanaksi? 3/5. Liian tyijyä. Tää on hyvää. Joo. Onks parempaa kuin kameli? Ei. Juu. Tää on menevää. On. Perkele, opettaja tuli valittaa. Mä hakee mun kessun takaisin. Takaisin vaan. Tane tumppaa sen lumihankeen. Saa nähdä syttyykö. Oi vittu. Vitun laitonta polttaa tupakkaa koulussa. Se on vähän märkä. Se haittaa, jos palaa hitaammin. Palaaksi. Antaa vittu, no mä menen piippuun. Moro. Sinne meni nuuskaa ja... Tai joo. En oo vielä ite päässyt testaamaan. Testaan kohta. Jees. Maistetaan. Tää maistuu mun mielestä tosi hyvältä. Ei oo mitään semmoista jälkimakua. Tai on pieni. Ei siinä. Mutta ei oo mikään paska jälkimaku. Ei siinä, että on lisäaineilla. Mm. Ihan suomalaista röökiä. Tää on vitu hyvä. Sanoin, että 4/5 on. Suosittelen.